Hyvää iltaa kaikki suuret ja vähemmän suuret katsojat siellä vastaanottimien ääressä. Tervetuloa seuraamaan suurempaa kuin Sodankylän kisaviista. Kysymys kuuluu, mitä perinteitä tähän päivään liittyy? Saman toivot esittelee oman vastauksensa ensimmäisenä. No, karkauspäivänä oppilaat ryntäävät valtimakoulutusta. Kesken tai sitten jälkeen. Yleensä kesken. Tämä on siitä hyvää tähän tuosta saatte hyvää tähän. Kyllä. Ja sitten arkielämän sankarit, olkaa hyvä. Me pitäydymme vanhaan. Naisilla on oikeus silloin kosia tämmöisiä naimattomia miehiä. Jos tulee hylkypäätös, silloin tulee pakka hamekangasta tai parhaassa tapauksessa. Sitten euro 5 hommiin ja tämmönen kysymys on, että voittaako teräsveto seuraavat euro 5? Ja jos voittaa, niin miksi? Joo, me olemme Esan kanssa vahvasti sitä mieltä, että teräsveto voittaa euro 5, koska yhtiö on tämän hetken katsoja, äänestysten suosikki, ennakkosuosikki. Muun muassa tämän päivän Ilta-Sanomissa oli juttu tästä asiasta. Okei, mitä kantaa isänmaan tähän ottaa? No, teräsbetoni soittaa tämmöistä perussuomalaista pippeliheviä, jolla pärjästiin viime Euroviisussa. Eiköhän me voiteta tämän. Valitettavasti vastaukset on väärin. Oikea vastaus on en tiedä. On hallitseva veteraanien mäkihypyn maailmanmestari. No, vastausta en tiedä, mutta Matti Kokaveri. Kyllä. Tämä voi iltapäivälehdistä nyt lukea näistä kommenluoksista. Matti Nykänen. Asiaan. Nämä Goldenit Jonin sille nostavat asiat liittyvät ajankohtainen Sodankylän kuntaa koskeva asia. Aika heikolta mutta joo, ilmiselvästi jotain ruoanlaittoa välineitä. Kyllä. Osaatte katsoa asiaa oikeasta näkökulmasta. Lähtöpaikka, jos tässä voisi sanoa kuitenkin, että jotain vastaa. Että nuo joko Köksän luokasta Paavilaisen liitolta tai sitten kouluruokalasta. Tämä kuitenkin liittyy kunnassa tällä hetkellä ajankohtaiseen aiheeseen Sodankylän ruokahuollon sekametelisoppa. Teillä oli aivan oikea vastaus, teillä väärä. Mutta kuuluu, että mikä kulttuuritapahtuma on uhkana kadota Tankavaarasta ja miksi? Sieltähän tämä tapahtuma on ja No vastattiin, että kullahuhduna MM-kisat, koska asiasta ei tiedä yhtään mitään. Ja syyksi laitettiin, että kun nyt niin se kultakaivos täällä nurin, että sinne ei ole enää käännättävää sitä kultaa. Okei, jatketaan. Ketkä kokoontuvat kommatin 5.4. ja miksi? No, minä uskon, että sinä aikoo kokoontua Suomen eduskunta, kun minä olen tähän Sodankylästä Suomen pääkaupunki. Kyllä, oikea vastaus. me täällä epäilemme pääsiäisnoitia, koska Kööpelivuorella on homeremontti ja minä olen nähnyt tuolla, kävin katsomassa paikallisessa K-raudassa, siellä oli luutien menekki aikamoinen, että myöskin paikallisia osallistajia sinne varmasti on tulossa. Oikea vastaushan oli eläkeläiset. Ja seuraava kysymyshän liittyy tällaiseen sodankyläläiseen seuraan, joka toi historiansa suurimman mitalisaaliin kotiin Pieksämäelle. Mikä seura on kyseessä? Kyllä. Mä olen sitä mieltä, että suurin mitallissaalis kotiin Pieksämäeltä toivat Sodankylän ampujat. Meillä oli Sodankyläläisten eläkeläisten humppaseura. Kyllä. Tiedän. Molemmat on kyllä aika samanlaista. Me voitaisiin, jos kerkeekö vaihtaa. Kerkii. Sodankylän ampujat, että Aika hyvä taas loppuun. Se oli täysin totta. Pitää taas yhdistää näitä esineitä ja edetään nyt jonkinlaista tapahtumaa. Ja mikä yhdistää näitä? Kattilat ja lasit ja noin. Siinä on kitara, Välineet ei kuule näitä. sade, Kattilainen tapahtuma. kumisaappaat, makupussi ja energiajuomaa. taas tämä Simei-raportti Sodankylässä tiedetään. Kysymys. Nyt tämä on tärkeä. Tämä on erittäin tärkeä kysymys. Kuinka paljon maksaa Del Monte annosviipaleiden palat? 220 gramman purkki Valentien K-marketissa. Ylikas.
1,03 €. Joo. Vastaukset olisi ollut ketä kiinnostaa ja 2 €. Ei pisteitä. Ei pisteitä. Luostolla starttaa tänään vuosittainen Poro-Cup. Mutta monesta Poro-Cup on tänä vuonna kyseessä. Ja mitä mieltä te olette Porosta? Erittäin hyvä paistettuna, keitettynä, suolattuna, kuivattuna. Kaikilla tavoin poro on hyvä. Tuosta kysymys oli, että monessa Poro. No siitä molemmat kolmas. Okei. No, me vastataan, että porot ei kiinnosta kuin lautasella ja se on 3. Kyllä. Molemmat oli oikein. Mä oon täysin tietävä porukka, pisteellä pois. Kuka teki kuuluisan rock-coverin Yhdysvaltain kansallishymnistä? Ja mistä tämä kyseinen henkilö nykyään majaa? No me vastataan, että se on tämä maailman paras rockibändi Tenacious D, joka on kaikkialla. Tiettyä paikkaa sitten. Tuosta vaan ottaa saman tien, koska sehän on maailman paras rock-bändi. Takaisin niitä pisteitä niin. Ne on takaisin pisteellä mahdollisesti. Sitä on 2 saman tien. Jos me kolme. Me toisinpäin, koska niinku lisää niitä. Me vastaamme Jimi Hendrix ja tämän oppi-isäni mukaan hän on taivaassa. Kyllä, se oli tarkka vastaus, se on aivan oikein. Taivasta en tiedä, mutta ainakin mukana. Kyllähän näyttää. 9. Päästiin tasaan ja tää ei ollut suunniteltu just. Ei edes ollut. Tämä on Kyllä. hienoa. Nähdään 28. ensi kuuta. Sama aika, sama paikka. Silloin nähdään. Moro!